sieniä. Perinteinen varastaminen. Ei saa koskea. Totti on laava, niin se ei vai. Ei ruveta höpöittämään. Nyt on kieltämättä tulossa kyllä mielenkiintoinen reissu. Kumpikkaan ei tiedä sienistä yhtään mitään, mutta lähdetään silti keräämään niitä. Sienituntija Lempi. Sienituntija Hangasmäki. Kanttarelleja, kun lähdetään ehtimään. Onneksi meillä on maastoauto, niin pääsee tänne. Huomasin samalla, että rengas on tyhjä. Ihan pikkusen. Tätä käy täyttämässä. Jännästi käyttäytynyt ilmajousti. Menee niin kuin huomaatte noin. Sitten tällä puolella. Niin se on näin. Nyt lähette. Eka paikka. Ei tullut saalista. Voi johtua siitä, että ei ollut tietoisuutta kanttarellistä. Uusinta yritys. Sienimetästykseen. Jahti alakka. Emilia, nyt paremmalla menestyksellä. Mä katsoin, että vitsi, tässä olisi muuten hienot maastot mennä tuolla X5:llä tätä reittiä pitkin. Lähdetäänkö kokeilemaan sun autos mahtia? Nyt löytyy heti jackpotti. Kahtokkaa. Mikä sun kengenko? 36. Se on isompi siitä. Lempi. Bumblebee. Tuttu! No ei tullut tällä kertaa sieniä metästä. En tiedä, oliko poimijoissa vikaa vai oliko vaan huono mehtä, mutta tuommoinen tuli sitten siipien tilasta. Oli hyviä. Syksy tulee ja ota mikkä, ei kun huppua vaan päähän niin sanotusti. Täällä meneekö vilipunen rupeaa olemaan, mutta ei haittaa. Nämä maisemat on kyllä niin herkkua näin syksyllä, että kyllähän näissä passaa lenkkeillä. Vai mitä sanoo piipari? Mutta tuli sen verran mieleen näistä videoista, että mulle tuli tuossa Instagramissa viestiä. Onneksi tuli, että kun TV:llä kahtoo, niin nämä meikäläisen äänet pomppii silleen tosi paljon. Mä itse rupesin kokeilemaan, mä huomasin samaan jutun. Nyt mä rupean panostamaan siihen juttuun, että saan äänet silleen tasapainoisemmaksi. Koska mä haluan kehittyä itsekin tässä hommassa. Nyt lähdetään lenkkeilemään. Mulla on lepoviikko takana, tekee kyllä hyvää välillä. Mulla on ollut vähän semmoista pientä muotoista, jopa voisi sanoa ehkä, että flunssan poikasta tulon päällä. Tai se oli jo silloin aikaisemmin, nyt ehkä jo vähän parempaan päin ollut mennyt tää lepoviikon ansiosta. On vähän tullut herkuteltu, tullut vinnikin tuon. Mutta se on tämmöstä välillä. Nyt morpas kyllä sen verran harmittama, että minua on möngittävä varmaan tällä pemaarilla syvempään mettää, että saa niitä sieniä. Mä katsoin Instagramissa, niin porukka on saanut ihan törkeänä sieniä. Meikäläisen saalis niin onneto, että en edes kehtää sanna. Oishan se nyt hieno tehdä video, kun meikäläinen lähtee kantterelli soosit lautaselle, vai mitä? Mutta nyt lähdetään siivouspäivä. Sunnuntai on aina siivouspäivä. Laitetaan rumpa töihin, niin se on päästä itse tuonne köllöttele. Ei vai, pitää kyllä ihan itsekin siivota. Mitä Lempi meinaa siivota? Mä en siis käsitä. Miksi pitää ostaa tämmösiä mukeja, missä on joku kultainen reuna? Tääkin on joku Marimekon varmaan, niin nää joutuu tiskaa kuulemma käsi. Saa kuulemma nuhteet, jos laittaa koneessa. Voi hyvänen aika sentään. Kyllä minä sanon. No niin, nyt on laitettu setuppi niin sanotusti paikoille. Se näyttää tuolta. Joo, niin meillä on tulossa pihakirppistapahtuma ensi viikon sunnuntaina. Emilia on kahtunut jo itselleen omia tavaroita, mitä voisi laittaa myyntiin. Mäkin rupesin sitten käymään läpi, että mitähän mä voisin laittaa myyntiin. Laitetaan tuossa TV-myyntiin. 200 euroa. Sillä lähtee. Sitten vaatteet rupesin kahtumaan, niin mulla on ihan törkeänä semmoisia, mitä mä oon pitänyt tosi vähän. Niin nehän vois myyä pois. Sitten keksin semmoisen vetonaulan miehille, pojille, naisille, mummoille ja ukille. Honta manki myynti. Iskä, kommentoi tähän, tuot myyntiin sinne. Laitetaan 5 000 hinnaksi. Mä laitan kuvaan tästä seuraavaksi siihen. Niin, ja tuosta Honda Mankista, että onhan se superhieno puola-automaatti ja kaikilla herkuilla. Mutta se ei todennäköisesti tule myyntiin. Tai joku innokas ostaja, niin voittehan te laittaa mulle viestiä. Kaikki on myynnissä, se hinnasta päästään soppuun, näinhän se on. Iskä vaan, ei myyä, vaikka 10 000 tarjoatte, niin en myy. Niin se varmaan sanoo, mutta elämä on tämmöistä välillä. Niin ja sitten, ettei pääse unohtumaan, niin tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta. Meikäläisille on tullut hyvin tilaajia lisää. Nyt mennään syksyä kohti niin, että rumina käy. Mutta oli hyvä juttu, kun ruvettiin keräämään tavaraa tavallaan sen kirppistapahtumaa varten.
niin mä löysin vihdoin viime mun Polaris-kellon laturiin johon, niin nyt päästään sitten katsomaan videoilla, minkälaisia reenejä sieltä tulee sieltä salilta. Nyt on hyvä tähän väliin kiittää teitä katsojia tästä videosta, kun maltoitte katsoa. Nähdään seuraavilla videoilla. Kiitos. Pakko sanoa, että on tuo rumpa kyllä kovaa sälli. Pisti kodin taas kiiltämme. Mahtavan näköistä.